meillä jäi kausi kesken meidän väliseen finaaliotteluun ja sitten lähdettiin sen finaalin jälkeen takaisin Suomeen ja siitä. Nyt on aika lailla alkaa olla 3 kuukautta kohtapuoliin, kun ollaan Suomeen tultu ja tässähän tää on kevät mennyt nopsaan ja aika lailla omissa oloissa ja hyvissä ajoin harjoitettu tai kesäharjoittelu aloitettu, että ei siinä hirveästi tarvinnut huilailla tosiaan, kun kausi loppui vähän niin kuin kesken. Ja, mutta on sitten kiva olla täällä taas maajoukkueen kanssa leireilemässä Vierumäelle. Joo, on kyllä ihan aivan mahtavaa päästä jäälle pitkän tauon jälkeen ja nähdä pelikavereita vanhoja ja vähän uusiakin naamoja. Ja on kyllä ollut hyvä pöhinä ja on kiva, että yksi päivä on vielä jäljellä ja päästään vielä yhdessä harjoittelemaan. Kyllä.